Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. On sanottu, että manaaja on yksi pelottavimmista kauhuleffoista ikinä. Tai että samalla linjalla menee myös Blair Witch Project. Tai sitten jopa joku David Cronenbergin leffa tai miksei myöskään unohtamattakaan Evil Deadia ja tämmöisiä. Nämä on näitä klassisia nimityksiä kauhuleffoja niin kuin tänä päivänä. Mutta tähän päivään asti kaikki kauhuleffat, mitä on tehty, niin on joskus ollut ihan ok menetelmisiä. Jotkut on oikeasti hakenut jotain uutta, mikä oikeasti on toiminutkin. Mutta sitten tulee niitä, jotka on oikeasti aika vähälle huomiolle. Ja silti kun ihmiset sanoo, että okei, tuo oli koomista. Kun mä näin Suspiriaan, mun mielestä Suspiria oli loistavasti tehty Italo-genren kauhuleffa niin kuin pitkin aikoihin, mitä mä oon nähnyt. Toisinaan myöskin Down Under, eli Australiastakin on tullut joitakin hyviä kauhuleffoja, jossa mä oon nähnyt vain ainoastaan Wolf Creekin, mutta Babadook on jotain uskomatonta. Mä olen suoranaisesti pettynyt tämän päivän kauhuleffoihin ja muutenkin 90-luvun kauhuleffoihin, koska se elementti, mitä yrittää hyödyntää, on just se, että jos joku tyyppi laittaa maskin päähän ja lähtee reuhumaan johonkin kylille tai mannuille ja saa aikaiseksi pientä terroria ja sitten se on jotakin niin kuin ihan, siis siinä ei mitään motiivia omasta mielestäni. Ja jos niin kuin teini, joka juoksee niin kuin tyyliin ja tissit vilkkuu ja kaikkea tämmöistä ja pannaan toiseen ja sitten jos paneet kauhuleffassa, sä kuolet. Jos et neitsyt, you survive. Eli näitä elementtejä hyötykäytetään kaikissa kauhuleffoissa. Babadook ymmärtää, mikä on kauhuelokuvan todellinen merkitys. Kun William Friedkin, joka teki Manaaja-elokuvan, teki elokuvasta uskottavan näköisen, mutta antoi myös sille moraalisen istunnon, että mitä tämä tapahtuisikin oikeasti. Vaikka viimeinen manaus on mun suosikkia, yksi suosikkia uusista manauselokuvista, mä en siltikään usko näihin asioihin. Mun mielestä manaus ei ole mistään kotoisin, näitä oikeasti tapahdu. Joku ihmisen on oikeasti hulluja. Ja kaikki kummitukset, möröt, peikot, trollit, Loch Nessin hirviö, isoja, kaikki nämä on pelkkää fuulaa. Koska kaikkien pitää uskoa. Manaajasta näkee sen, että vaikka asia onkin vähän realistisen oloinen, silti tekijä, eli William Friedkin, on tehnyt tämän elokuvan uskollisuuden siinä mielessä, että hän ei käytä paljon tietokoneefektejä ollenkaan, kaikki tapahtuu oikeasti, ja jopa sen elokuvan kuvauksen yhteydessä tapahtui muutama useampi kuoleman tapaus. Okei, nyt mennään takaisin Babadookiin. Babadook on vuonna 2014 vuoden kauhuelokuva. Ja tarina on melko simppeli, mutta mä en sen enempää voi kertoa sitä sisällöstä lisää, koska oikeasti tämä leffa kantaa kahtoa ilman mitään häiriötekijöitä. Mä voin sanoa, kun mä katsoin tätä leffaa, mä korostan sanaa katsoin. Mä en kyennyt katsoa edes sekuntia, minuuttiakaan tätä leffaa, koska oikeasti mä olin todella pelossani. Babadook kertoo äidistä ja pojasta. Kummatkin ovat menettäneet heille rakkaan ihmisen, eli poika isänsä ja vaimo miehensä. Tämä alussa näytettävä kohtaus vähän myöskin paljasta, mitä tapahtui auto-onnettomuuden yhteydessä. Ja elokuva etenee sitä myötä sitten siihen, että poika
tavallaan elää omassa maailmassaan, tekee taikatemppuja, harjoittaa taikatemppuja ja on melkoinen hylkiö tavallaan osittain tässä yhteiskunnassa osittain, ja hän joutuu ongelmiin aika paljon. Ja sitten hän rupeaa yhtäkkiä puhumaan tämmöisestä hirviöstä tai tämmöisestä monsterista, mikä liikkuu niiden talon sisällä. No yhtenä iltana poika sanoi äiti, että hei, lukisitko sä mua tämän tarinan? Kirjan nimi on Babadook, kuten elokuvan nimi on, mutta se on Mr. Babadook. Se on semmoinen punakantinen kirja, jossa on iso kaveri, sillä on semmoinen iso silinterihattu ja musta takki ja melko pitkät kädet. Siinä vaiheessa, kun äiti rupeaa lukemaan kirjaa, mä en muista tarkalleen, mutta mä katsoin sitä kirjaa, miten kuvakulmat meni, miten sitä korostettiin ja painostettiin sitä tarinaa eteenpäin. Mä olin koko ajan, okei, mihin tää nyt menee tää leffa? Siis oikeesti, lastenkirja tekee jotain tämmöstä mullekin. Mä oon, okei, no. Mä teen aina näin, kun mä katson kauleffaa. Mä en voi katsoa ruutua, mun on pakko tehdä näin. Mä tiedän, se on huijausta. Mut minkä sille voi, jos oikeesti tunnelma on tällaista? Mutta mä kuitenkin katoin loppuun asti tämän leffan, ilman mitään mukisematta. Mä katoin. Jokaisen kohtaan tietenkin mulle pakko kääntää, koska mulla tulee mitään jumpscarea. Mutta ei tullutkaan. Babadook on tässä vaiheessa nerokas. Kun poika on saanut luetuksi, tai äiti luki pojalle kirjan, poika säikähti. And that's a genuine reaction. I mean, wow. No totta kai, koska kirja on pelottava. Okei. Okay. No, sitten talossa rupeaa tapahtua asioita. Kuuluu erilaisia ääniä ja poika rupeaa näkemään tää monsteria mukamassa. Haluaa turvata taloa tältä monsterilta sekä hänen äidiltään itseltään. Asioita rupeaa tapahtumaan. Siinä vaiheessa oikeasti, kun asioita rupeaa tapahtumaan, tää leffa oikeasti rupeaa sanoa, että meikäläisellä on vaikeaa katsottavaa, koska mä en pystynyt edes olemaan katsomatta tämän leffan niin sanottua pohjaa. Ja se, että aina kun tuin niitä tummia hetkiä, kun olin varjoissa, ihan pilkko pimeetä. Mä olin koko ajan, että okei, nyt se tulee sieltä. Ei. Elokuvanohjaaja Jennifer Kent teki jotain erilaista. Kun tänä päivänä kauhuleffoissa on näitä. Jennifer Kent tuo jotain sellaista, mitä kauhuleffat oikeasti pitää olla. Jumpscare on huijausta. Se ei tee mitään kauhuleffan katsojille. Jos joku tulee sille, joku tulee vaikka sun luoksen mehdestä ketään. Sä oot sille, oh my god, that was satisfying. Mm-mm. Kauhua pitää tuoda tunnelmana. Siis Jennifer Kent tekee jotain niin hienoa kameralla äänellä. Äänellä. Mä korostan sanaa. Äänellä. Minkä takia? Tässä ei tule kertaakaan vaihetta vastaan. Missä oikeasti sä oot sillä elementillä, että et okei, nyt se joku tulee nurkan takaa, nyt se oikeasti hyppää pomppa, nyt se säikäyttää meitä, kaikkea tämmöistä. Ei. Kamera kulkee. Kamera on joko paikallaan tai näyttää, mitä tapahtuu. Ja sitten se tulee niin hitaasti se kauhu sieltä. Ääninen kaikkineen. Tämä on nerokasta. Näin se pitääkin tehdä. Jos oikeasti tulee jumpscare, niin totta kai se tarkoittaa, aha, tähänkö tämä leffa menee? Wow! I love it! Yay! You scared me! Sä oot paras kauleffa ikinä. Ei! Näin ei pitäisi tehdä. Pienistäkin elokuvista, joita kovin moni ei tiedäkään tänä päivänä, voi saada jotain isoa. Kun Blair Witch Project ilmestyi, mistä ihmiset puhuvat? Ei mistään muusta kuin siitä leffasta, koska se toi tunnelmaa. Siinä ei ollut jumpscare ollenkaan, mutta se tunsi sen aidon pelon. Ja Babadook tekee myös samoin. Se ei tee semmoisia huijauksia, että aha, siellä on joku kaveri, joka tekee. Ei. Tämä on tiivistä kauhua. Yhdessä talossa tämä monsteri niin sanotusti vainoaa tää lasta ja äitiä. Siis tää on niin hienoa. Näin se pitääkin olla.
Mä en pysty kuitenkaan ihan välttämättä sanomaan, että onko tämä 5/5. Mutta mä annan tälle leffalle kuitenkin 5/5. Tässä on vain yksi asia, mistä mä en oikein lopussa tykännyt. Se oli vähän semmoinen, että mihin sitä nyt yhtäkkiä kaartaa, mihin tämä nyt yhtäkkiä meni. Mutta kun sitten oikeasti mä katsoin vähän taustatietoja, explain-teorioita ja kaikkea tämmöisen leffan jälkeen, mä ymmärsin yhden asian. Kun joku menetetään, siinä tulee niin sanottu suru. Ja yksinkertaisesti sanottuna tämä monsteri, Mr. Babadook, edustaa sitä griefiä, eli surua ja kaipuuta. Mä en enempää vittin kertoa, mutta tämä leffa on hyvä kauhuleffa, jolla on sanoma. Jos oikeasti joku tykkää niistä, I'm coming for you, I'm gonna kill you, Mä inhoan niitä. Niissä ei ole mitään hauskaa. Mä oon vaan niin tyytyväinen, että nykyajan kauhuleffa ohjaaja, tämmöiset tulevatkin uudet, tekee jotain mahtavaa kauhuleffoilla. Ne ei luota siihen, että joku hyppää nurkassa ja säikättää, tai joku tappaa sinne verisesti puukulla, tai joku tulee maski päässä, kaikkea tämmöistä. Ne ei luota siihen. Ne luottaa pelkään ääneen. Miettikää oikeasti kauhuleffa äänillä. Pelkästään vaikkapa äänillä. Mulla on ylhäällä tällä hetkellä Netflixissäkin myös semmoinen leffa kuin Hush, jossa Chris Tuckman sanoi, että se on hyvä leffa, joten mä ajattelin katsoa myös senkin. Mutta siihen mennessä mä vähän suotan tätä Babadookia, koska mä voin sanoa yhden asian. Mä en välttämättä tänä yönä nuku. Tietenkään koskaan lätkää, mutta silti tämä leffa oli vakuuttava. Näin hienoa kauhuleffaa ei ole pitkään aikaan saatu aikaiseksi. Ja tää on hyvä oppi kaikille kauhuleffan tekijöille varmaan tämä leffa. Itse William Friedkin sanoi, joka ohjasi Manaa ja sanoi, että tämä on yksi vaikuttavimmista kauhuleffasta, mitä hän on itse nähnyt, ja hän pelkää itse tätä leffaa myöskin. Ja se tuo vaikutuksen. Se tuo vaikutuksen. Ja näin pitää myöskin kauhua olla se, että se pitää olla vaikutuksellista. Ja ei pelkästään näyttää mörköjä, kummituksia, poltergeisteja, niin kuin että ne vaan riivaa sitä taloa sisältä. Ei. Se on huijausta. Näillä myöskin pitää olla symboliikka tai viesti tai mikä tahansa, niin tuo sen tunnelman mukaan ja samalla ymmärtää hahmojen logiikan, mietintätavan ja miten ne ajattelee. Babadook ei ole vain ainoastaan hyvä kauhuleffa, se on vakuuttavasti tehty, loistava, upea, hyvät näyttelijätyöt, tosi vakuuttavat efektit ja realistinen ote. 5/5. Olette mitä mieltä tästä leffasta vaan, mä pysyn kannassani. Babadook on vuoden pelottava elokuva, tosi vuodelta 2014, mutta silti mä oon affektoitunut ja dikkaan tästä leffasta. Ei mulla sen kummosempaa. Käykää tsekkaamassa, löytyy Netflixin kautta. Hyvin lyhyt elokuva, mutta tsekkaakaa kuitenkin. Tällä hetkellä minä lopetan tämän videon tähän näin. Ensi viikosta lähtien vuosi on aika hiljaista, en tee videoita varmaan ensi viikon aikana ollenkaan, jollei mulla ole into johonkin, mutta näin. Ja hei oikeasti, kiitos kaikille kommenteille, Maria Mondebaaman videon kommentoinnista, mä olen tosi tyytyväinen, kyllä, minä olen Timo Soinin poika, hei, ja kaikkea tämmöistä muuta hauskaa, oikeasti, seriously. Mä joku päivä teen videon, mitä mä en ole halunnut tehdä pitkään aikaa. Mun on pakko tehdä joku video. En tänään ainakaan välttämättä huomenna joku päivä kuitenkin ensi viikolla, missä mä oikeasti sanon jostakin asiasta mun mielipiteen niin suoraan kuin voi olla. Ja mä tiedän, jotkut on varmaan silleen, että really? Mutta mä oikeasti sanon suoraan. Mitä mä oikeasti ajattelin tämän YouTuben toiminnasta? Siis sisäisesti. Minun nimeni on Mission87. Kiitän tämän videon katsomisesta. Tsekatkaa Babadook, on hieno leffa. Mä lähden. Moi.